No niin, sote-onnistumiset video täällä taas. Tänään ollaan menossa Varhan alueelle Loimaalle. Siellä on Tammi ja Mirja koti, kehitysvammayksikkö. Ihan törkeän mielenkiintoinen päivä tänään tulossa. Käydään keskustelemassa hoitajien kanssa heidän onnistumisista. Aivan mahtavaa, tuu mukaan. Me ollaan nyt täällä teidän aistihuoneessa, niin voitteko kertoa vähän, että mikä tää aistihuone on? Mitä täällä tehdään? Vaihtuvilla teemoilla oleva asukkaiden käytössä oleva tila, joka me ollaan nyt, tää on aika uusi innovaatio. Me aloitettiin tätä tekemään, olisiko ollut syksyllä viime vuonna, että suht uusi tällainen kokonaisuus, mitä lähdettiin Sannan ideoimana viemään eteenpäin. Onko siis sille, että te tuotte asioita tänne aistihuoneeseen? Hajuja ulkoilta saadaan esimerkiksi näiden havujen avulla. Niin tuotiin hajukokemusta syksyisestä metsästä. Näkö. Täältä pystyy himmentämään valoja. Täällä on katossa isot valot. Meillä on noita tommosia erilaisia hierontapalloja, nystyräpalloja, mitä voi kokeilla ja hoitaja voi niinku asukkaan kanssa sitten tai voivat toisiinsakin vaikka selkään kokeilla niitä. Ja koska ihan tämmöisiä perus, vaikka ne tuntuisi meille jotenkin semmoiselta arkipäiväiseltä, niin sitten heille se on kuitenkin semmoista, he näkee sen eri tavalla ja tuntee sen eri tavalla, mitä me. Se on niin omia persoonia, mihin me ollaan päästy heihin tutustumaan. Ja jokaisella on omat muistot ja omat kokemukset tietysti, Kyllä. Niin sitten millä tavalla he kokee nämä asiat täällä, niin on niin erilaista ja siinä on mukava ja kivakin olla vieressä seuraamassa sitä heidän kokemusta tästä aistihuoneesta. Teidän yksikössä jokainen työntekijä saa olla oma itsensä. Niin mitä se tarkoittaa täällä teillä arjessa ja työyhteisössä? Eli että me ollaan niinku yhtä kaikki siinä saman pöydän ääressä. Niin, jokainen pystyy siinä kahvipöydässä, lounaspöydässä tuomaan omia asioitaan esille ilman, että niihin otetaan negatiivisella asialla kantaa tai niihin ei reagoida ollenkaan. Sitten keskustellaan siitä asiasta ja sitten huomaa, että oikeasti työkaveri, esihenkilö on kiinnostunut just minusta, koska sitten vaikka seuraavana päivänä kysytään, no hei, että miten nämä sun asuntoasiat meni. On ollut tilanteita, jossa työkaverilla on ollut hyvin raskasta aikaa kotona. Niin ollaan heti oltu tukena, tarjottu apua, kysytty, että miten mä voin sua auttaa. Ja silloinhan se kuulostaa siltä, että teillä on psykologinen turvallisuus täällä yksikössä, mikä on todella tärkeä. Täällä on tehty töitä sen eteen, että täällä olisi kaikki olisi samassa asemassa. Jos ei voi kumpaakaan semmoista suurta ilon asiaa edes jollain tapaa tuoda ilmi tai jotain nyt isompaa tapahtunut, tai jos näitä ei voi tuoda ilmi siellä työpaikalla edes jotenkin, vaikka yksityiskohtiin meniskään, niin se syö sitä energiaa kauheasti, kun pitää miettiä kovin ja sensuroida kovin sitä puhetta, mitä kuitenkin ehkä haluaisi jotenkin. Että uskalletaan pyytää sitä apua. Pystytään niin kuin auttamaan toinen toisiamme. Kaikilla meillä on heikot kohdat, niin mun mielestä on vaan hyvä, että uskaltaa pyytää apua. Ja sitten se, että jos on hyötyä, niin että voi antaa sitä. Kiitos Tammi ja Mirja koti. Mä siis niin inspiroidun ja ilahduin siitä, kun Sanna
ja Miia kertoivat, miten he tuovat metsän tuoksun asukkaille aistihuoneeseen. Miettikää, miten itsestään selvältä me ajatellaan, että me voidaan mennä metsään, niin kuin esimerkiksi minä nyt tulin. Mutta kehitysvammaiset eivät noin vaan pääse metsään. Mutta näin meidän ihanat hoitajat tuovat sen metsän tuoksun asukkaille. Ihan mieletöntä. Sitten se, että jokainen saa olla oma itsensä, on se ihan äärettömän arvokasta työyhteisössä. Sellaisessa työyhteisössä voidaan hyvin. Aivan mieletön yksikkö. Kiitos Tammi ja Mirja Koti.